Maailman suurin energialähde on energiatehokkuus. Ja energiasektorilla energiatehokkuus myös on maailman suurimman kasvupotentiaalin omaava työllistäjä. Energiatehokkuudella en tässä tarkoita sitä, että vaihdetaan hehkulamput ledeihin, vaan tarkoitan energiatehokkuusinvestointeja. Toisin kuin lisäydinvoimahankkeissa, energiatehokkuusinvestoinnit ostetaan kotimaan markkinoilta ja ne aidosti työllistävät kotimaisia yrityksiä. Fennovoiman lupaamat aluetalousvaikutukset perustuvat Pöyryn vuonna 2008 tekemään aluetalousselvitykseen, jolloin tässä hankkeessa ei tiedetty Rosatomin mukaantulosta vielä mitään. Rosatom puolestaan omassa kotimaassaan markkinoi tähän hankkeeseen ryhtymistä sillä, että se on venäläisen teknologian ja venäläisen työvoimin suoritettava rakentamishanke. Ne spekulaatiot kotimaisen työllisyyden osuudesta eivät perustu mihinkään kotimaisuusehtoon Fennovoiman ja Rosatomin välisissä sopimuksissa, koska sellaista sinne ei voida edes asettaa.